הרבה אנשים עושים מתח עם שתי ידיים, אבל מעט מאוד עושים יד אחת, וברגע שמישהו עושה עם יד אחת, הוא האחד. מה נשמע אנשים? היום אנחנו נלמד לעשות מתח עם יד אחת. Voi vittu perkele, antakaa mulle kahvia. Voi vittu perkele, tahdon nukkua. Voi vittu perkele, tahdon nukkua. Lapset ne vinkuu ja akka vaan vonkuu. Mä vaan haluaisin vetää viinaa vaan. Voi vittu perkele, antakaa mulle kahvia. Voi vittu perkele, tahdon nukkua. Voi vittu perkele, tahdon nukkua. Perjantai viimein koittaa ja tuntuu, että elämän nyt voittaa. Kusit päät, pomot kuraksalle jää. Ehkä pystyn mä hengittää. Voi vittu